Tervetuloa takaisin Sinkkulaivan pariin, rakkaat katsojat. Toivottavasti viimekertaisesta sonta-annoksesta sairastuneet silmämunanne ovat jälleen valmiina haukkaamaan veret seisauttavan satsin hirveää paskaa, koska sitä on tulossa. Tällä kertaa käymme läpi jaksot 10, 11 ja 12, joiden päähahmoina toimivat Arja, Petri ja Emi. Mä oon Arja, mä oon 50 ja mä oon Vantaalta. Luettuni jakson nimen Vaalea kaunotarja viikinki, pelkäsin jo hetken, että he ovat onnistuneet kaipaamaan vielä Toni Halmeenkin mullan alta mukaan kuvauksiin juhlavuoden kunniaksi. Mutta totuus oli kuitenkin jotakin paljon absurdimpaa, sillä näihin arjalaisiin kuuluu myös Risu Desu. Arvostan tosin tätä yksityiskohtaa. Ei saa olla Angry Birdsin kuvia! Parasta oli se, että mä löytäisin jonkun kivan miehen. Tämmönen Cristiano Ronaldo ja Tom Cruisen yhdistelmä. Tää on Mission Impossible. Ainakin hän on itse tietoinen siitä, että hänen rimaansa käytettiin lipputankona ihmiskunnan laskeuduttua kuun pinnalle. Siispä kohti ääretöntä ja sen yli. No nyt kun mä oon tehnyt noita TikTok-videoita, niin mulla on tosi paljon nuoria ihailijoita. Tallinnassakin, niin siellä tuli nuoret pojat ottaa kuvia ja näin. Joku 19-vuotias poika ja sanoi, että nuori muna kelpaa. Se on joku nykybuumi, että nuoret pojat haluu vanhempaa naista, mutta mä en halua olla mikään puuma. Speed dating ei tuottanut tuloksia, joten saamme lähinnä pällistellä sitä, kun Christopher auraa tiensä kännistä gränneen. No anna mulle pusuposke. Voi, mä oon aivan mustis. Tänne nyt! No mulla on myös vehkeet mukana, jos mennään uimaan. Mitä? Silloin kun me niinku tutustuttiin, mä olin aluksi jo pikkasen ihastunut sinun. Voi, sä oot niin ihana. Niin säkin. Arja, kato mä sanon, mulla aina patonkin mukana. Säkin oot erittäin kermainen böönä ja sulla olisi mahdollisuuksia vaikka mihin, mutta... Kermainen böönä. Voi hyvä luoja nussikaa joo. Ehkä tää vei meidän ystävyyden uudelle levelille sitten, en tiedä. No, sieltähän ne sinkkulaivan Cristiano Ronaldo ja Tom Cruise löytyivätkin, eli Ville ja Kirmo. Ja loppu on historiaa. Mun nimi on Petri, ikä on 32 ja tulen tosiaan Porvoosta. Se on Petri! Ootteks te valmiita, vittu? Yksi sinkkulaivan päähahmoista aiheuttaa jälleen hämmennystä, eli Eskon hattu. Nimittäin siinä näyttäisi olevan jonkinlainen paskarantu. Pääsikö häneltä paperi loppumaan vai onko hän kenties sammunut naama äidillä kanakeittoon? Tämä epätietoisuus syö minut hitaasti sisältäpäin. Petrin marssia sinkkulaivan sakeuden keskellä sai katsella totaalisella kunnioituksen Stinkfacella, kun mies vain pääsähti speed datingin ja kahmikainalonsa punapään vaivattomasti, kun olisi kipaissut R:ltä maitoa. Petri, mitä tää tapahtuu? Meillä synkkas tosi hyvin, okay. Meillä lähti heti saman tien kemiä. Täällä on vähän vilponen. Onko? Vähän kylmä. Ei mulla vaan oo. Petri! Mulla on aina sanottu, että kun se oikee loksahtaa kohalleen, niin sen tuntee. Sydämessä tuntuu se, että nyt on joku oikea siinä rinnalla. Huomenta päivä. Pikäs siinä alkuun meni tosi mukavasti ja oli yhdessä mukavaa ja näin. Ja sitten me poistuttiin sun kanssa käymään kannella. Niidenhän piti jäädä siihen odottamaan. Sitten oli johonkin kadonnut sieltä ja ne oli siellä yökerhossa. Ja sitten se pisti sen kaverinsa sanomaan mulle näin, että hän ei ole minusta kiinnostunut. Vaikutti silleen tosi ihanalta ja mukavalta, mutta sitten yksi kaksi olikin, että joo, ei mua kiinnostaakaan. Niin sitten mä olin vaan... Mitä vittua? Tämä on aivan uskomatonta. Esko on viimeinkin vaihtanut hattuaan. Esko istutakin nämä kaksi selvittämään välinsä kuin pari kakaraa hiekkalaatikolla ja saamme vastauksen siihen, miksi Petri hylättiin kuin laikukas banaani hedelmä hyllyllä. Minun veikkaukseni on, että Jenina sai kutsun huippusalaiseen tehtävään suojelemaan risteilyalusta Megalodonilta. Mä tapasin toisen. Aha. Helvetti miten masentava antikliimaksi. This is the life. This is the life. Mulla on aina sanottu, että kun se oikee loksahtaa kohalleen, niin sen tuntee. You are a liar, actress. Emi, mä oon 19-vuotias ja mä oon Lahdesta kotoisin. Mä tykkään siitä, että se mahdollinen kumppani pukeutuu aika vastakohtaisesti muhun, että pelkkää mustaa. Mustaa. Emi, anna mä arvan.
Sun lempiväri on vaaleanpunainen. Ei suinkaan, hänelle jäi vain punainen sukka pyykinpesukoneeseen. Emin viimeisin parisuhde meni aivan liian hyvin, joten luonnollisesti hän suksi nopeasti tällaisesta turvallisesta asetelmasta vittuun Marit Björkenin nopeudella. Ehkä erotaan, että mä pääsen vähän kokemaan elämää. Mä tykkään mun vapaudesta. Toisaalta tykkään myös ihmisestä. Se mitä mä haen on semmoista, että FWB:tä eli Friends with Benefits. Mä oon niinku demiseksuaali, eli mun pitää tulla toimeen ihmisen kanssa, että mä niinku pystyn olemaan niinku läheinen sen ihmisen kanssa. Itsehän vihaan kaikkia, joita nussin. Eli en vihaa ketään. Tykkään tosi paljon niinku metalhead-tyylisistä ihmisistä. Eiköhän tällaiselle bönälle aina joku robotti tuolta löydy, joten ei muuta kuin speed datingia kohtiin. Emi hurmaakin miehiä kuin Marenki Sukkubus vetää muun muassa Röttötötöntön kortin hihattomastaan. Red Dead Redemption 2. Mut sä Redari! Joo! Sä et oo lollipelaaja kuitenkaan. En, ei, ei. Clever girl. Mun lempilautapeli. Itseasiassa tällä hetkellä on tosi paljon pöytärooli pelattu Dungeons & Dragonsia. Arvostan D&D-miehiä, mutta huolestuin hänen viiksistään, jotka ovat vaarallisen lähellä puhkoa hänen silmänsä. Opiskelet, sä teet sä töitä. Mä oon Jyväskylässä tällä hetkellä, mä opiskelen siis musiikkia. Mitä sä teet? Mä periaatteessa opiskelen vaan työttömäksi, koska taiteilija. Petrus opiskelee musiikkia ja Emi työttömäksi, mutta heillä on enemmän yhteistä kuin he arvaavatkaan. Jos et ole duurissa, olet mollissa. Jos et ole duunissa, olet mollissa. Game room. Mä rakastan pelejä. Siellä oli sellainen claw machine. Mä en ole ihan varma mikä se on suomeksi, mutta semmonen joka tarttuu. Korona. Emi onkin hyvin samaistuttava tapaus, sillä hänen metsästystaktiikkansa on istua hiljaa pimeämmässä nurkassa, toivoen että joku tulisi hakemaan hänet. Itse olen käyttänyt tätä samaa oivaa jippoa jo jonkin aikaa ja uskon että se tulee toimimaan aivan näinä päivinä. Jos kourakoneesta ongittuja pehmoja ei lasketa, myös Emi poistuu laivalta tyhjin käsin. Siinä tämänkertainen. Kiitos seurasta rakkaat katsojat. Näemme jälleen ensi videossa. Moi. Rahasi ovat todella arvokkaita meidän korporaatiollemme. Jos kaura... Kaura. Jos kourakoneesta ongittuja pehmoja ei lasketa, myös Emi poistuu laivalta tyhjin käsin.